No niin, tervetuloa taas Kreedo-luennolle ja jatketaan edelleen hebrealaiskirjettä. Tämä hebrealaiskirja on valtavan syvällinen ja vahva kirje ja sen kokonaan käsittely veisi kyllä meiltä monta viikkoa, mutta nyt mä vaan poimin nämä tärkeimmät asiat siitä ja nyt on tänään on viimeinen kerta, kun tätä kirjettä käsitellään ja käsitellään tätä asiaa usko, joka on hebrealaiskirjeen iso teema. Mä laitoin tuonne otsikonkin, että uskotko mihin uskot, koska mä oon huomannut, että niin harva ihminen oikeastaan tietää mihin se uskoo. Ja eikä sitten kun ruvetaan puhumaan, että uskot sä siihen oikeasti, niin sitten sanoo, että no en mä usko. Että se on ihan tarkoituksella otettu toi teksti tuohon. Ja sitten tuo Raamatun kohta, minkä mä tuonne valitsin tuonne seinällekin nyt niin kuin näkymään siinä, että sillä armosta te olette pelastetut uskon kautta, joka on Jumalan lahja. Ette tekojen kautta, ettei kukaan kerskaisi. Eli me koitetaan selvittää tänään pikkusen, että mikä on sellainen usko, mikä oikeasti pelastaa. Ja mitä taas on sellainen usko, joka voi epäillä, ettei se edes pelasta, että se on jotain muuta. Kun ihmiset saattaa uskoa mihin tahansa, joulupukki ja keijukaisinkin. Ja niille ei varmaan ole paljon apua tässä. Tänä vuonna itse vietän 50-vuotista taiteilijajuhlaa uskossa vuonna 70, silloin elokuussa. Jumala otti mut lipalle ja jouduin sitten nöyrtymään Jumalan kädessä ja ottamaan vastaan uskon lahjan. Ja se oikeasti tuli se lahja niin kuin ihmeellisesti. Mä en ymmärtänyt sitä edes, mikä tämmöinen lahja voi olla. Mutta sitten kun se tuli, niin heti ymmärsin, mikä se lahja oli, koska se uskon lahja vaati heti tutkimaan Raamattua ja perehtymään Raamattuun lujasti. Mä kävin Raamattotunneillakin ihan kaikki, mitkä mä löysin. Ja aina menin Helsingissä kaikille mahdollisille Raamattotunneille kuulemaan, mikä tämä juttu oikeasti on. Ja jo silloin nopeasti huomasin, että suomalaisessa hengellisyydessä hyvin vähän tunnetaan Raamattua. Moni, vaikka on ollut 20 vuotta uskossa tai 30 vuotta ollut uskossa, niin sittenkään ei oikeastaan tiedä, mitä Raamattu puhuu. Ja sittenkään ei oikeastaan tiedä, mikä on pelastava usko. Eikä edes tiedä oikein kunnolla, mikä on evankeliumi. Ja minua häirinyt tämä valtavasti. Ja silloin nuorena miehenä me olimme tuon sen Matti Leisolan kotona, joka täällä on ollut luennoimassa, niin olimme pitämässä Raamattupiiriä kerran. Me oltu vuoden verran uskossa sellainen opiskelijaryhmä. Meitä oli ehkä 6-7 ihmistä ja sinne kerran tuli sitten siihen meidän Raamattupiiriin sellainen nuorehko mies. Ja sille ei löytynyt edes tuolia, kun siellä se oli opiskelija-asuntola, niin ei siellä ollut paljon tuolia. Hän istui sinne yhteen nurkkaan ja rupesi nojaamaan patteriin. Ja aina kun meille tuli ongelmakysymys, niin sieltä löytyi siltä kaverilta vastaus. Ja sitten me ruvettiin ihmettelemään, että miten sä nyt osaatko sitä Raamatun niin ulkoa. Sanoin, en mä osaa, mutta jos teillä on jotain ongelmia, niin kysykää. Ja sitten oikein ruvettiin kysyttiin kaikenlaisia asioita. Ja sieltä aina tuli niin vastaus. Ja silloin mä ajattelin, että hei, tätä se on. Tota sen pitää olla. Että sä tunnet Raamatun niin, että aina kun joku kysyy jollainen, niin sieltä tulee vastaus. Oli se sitten sillä hetkellä oikea tai väärin, se voi kuitenkin aina löytää sitten sen oikean vastauksen. Ja silloin mä sanoin Jumalalle, että jos minusta on mihinkään, niin jotain tällaista mä haluan olla. Ja mä oon yli 50 vuotta nyt tutkinut Raamattua. Ehkä joka päivä, en ole varma, ehkä en joka päivä.
Mutta noin pääasiallisesti kuitenkin, niin lähes aina. Ja se on niin kuin mulle sellainen tietynlainen niin kuin elämäntapa tutkia Raamattua. No mennään siitä. Me päästiin viimeksi siihen, että kerrotaan viimeksi pikkusen sitä, mitä viimeksi puhuttiin. Me muisteltiin näin, että seurakunnassa on paljon ihmisiä, jotka ei kasva uskossa ensinkään. Eikä Jeesuksen tuntemisessa. Ja sitten puhuttiin, että ne on ihmisiä, jotka edes pysty ottamaan vastaamaan hengellistä opetusta. Eikä ensinkään syvempiä asioita. Hebrealaiskirjan kirjoittaja sanoi, että ne on niin kuin vauvat, jotka voi ottaa vastaavaan maitoa. Ja hengellistä ja vahvaa ruokaa he eivät pysty ensinkään sulattamaan. Itse asiassa seurakunnassa on kolmenlaisia ihmisiä, niin kuin viimeksi todettiin näin, että niitä, jotka ovat uskossa, jotka ovat uudesti syntyneitä, hengellisiä, Jeesusta rakastavia ihmisiä. Ja sitten on uskonnollisia ihmisiä, niitä, jotka itse asiassa ovat epäuskossa. Niitä sanotaan, että lihallisia kristittyjä tai tapakristittyjä tai maailmaa rakastavia, mutta ovat kuitenkin seurakunnassa. Meillä on myöskin liberaaleja, niin sanottu, niin kuin jossain papistossa on paljon liberaaleja. Mä en usko, että kukaan uskova voi olla liberaali sillä tavalla, kuin mitä liberaaliteologia puhuu. Sitten on niitä, jotka on herätyksen tilassa, jotka empii tehdä sitä uskonratkaisua. Tietää, että jotain pitäisi tehdä, tietää, että pitäisi antaa olla oma elämä Jumalalle kokonaan, tietää, että Jeesus on luoja ja kuningas ja Jeesus haluaa mut, mutta empii eikä halua tehdä sitä lopullista ratkaisua ja suostua, antautua siihen. Mä olin itse tällainen. Minähän olen 7-vuotias lähtien ollut seurakunta-aktiivi ja silloin nuorena alle 15-vuotiaana 5 iltaa viikossa olin seurakunnassa. Enkä yhtään ymmärtänyt hengellistä asioista yhtään mitään. Mutta kun se seurakuntapoika juttu oli sellainen, että siellä vaan oltiin ja hengattiin siellä ja meillä oli aina hauskaa. Mutta uskon asioista en oikeasti ymmärtänyt silloin yhtään mitään. Olin tällaisessa herätyksen tilassa, en koskaan kieltänyt Jumalaa, en koskaan kieltänyt Jeesuksen olemassaoloa. Arvostin uskovaa äitiäni, en arvostanut ei-uskovaa Jumalaa pilkkaavaa isääni, mutta itse en ollut millään tavalla oikeasti sitoutunut Kristukseen, enkä edes ymmärtänyt Raamattua, vaikka yritin sitä joskus lukea. Itse asiassa on vain 2 ryhmää periaatteessa tässä seurakunnassa, niin kuin siellä Matteuksen evankeliumin 13. luvusta vertauksessa sanotaan, että seurakunnassa on viljaa ja lustetta. 2 asiaa. Siellä on siis Suomessa luste, suomalainen ymmärtää hukkakauraa paremmin kuin jos kauraa viljellään, niin sinne saattaa tulla sellaista hukkakauraa, joka on ihan samannäköistä se kaura. Mutta sen erottaa vasta, kun kurkkaa sinne sisälle, sinne siemenen sisälle. Sitten huomaa, että hei, tämä on hukkakauraa, tästä ei tule mitään. Ja oikeassa kaurassa on siemen siellä ja sieltä tulee. Ulospäin kaikki näyttää tasan samalta, mutta sisältä onkin se erilaista. Kaikkia seurakunnassa Jumala kutsuu. Kaikkia seurakunnassa Jumala ravitsee hengellisellä sanalla. Pyhä Henki tekee kaikkensa jokaiselle seurakunnassa olevalle ja antaa kaikki mahdollisen informaation ja saa maistaa Pyhän Hengen lahjoja, saa maistaa Pyhän Hengen kosketusta. Pyhän Hengen sadetta, niin kuin sanotaan, ja sanan sadetta. Mutta ei-uskovassa se sade ei kastele sitä niin, että se alkaisi tuottaa hedelmää. Mutta ei-uskovassa se sade vaikuttaa sen, että se alkaa tuottaa orjantappuroita ja ohdakkeita, kun taas hyvä maa, uskova sydän, alkaa tuottaa hengellistä hedelmää. Vaikka sama sade vaikuttaa molempiin, toisessa se kasvattaa epäuskoa, toisessa se kasvattaa hengellistä hedelmää. Mutta sitten jos tulee vainot tai ahdistus, taikka
ei tarvitse isokan ärsyke olla, niin ne, jotka ei ole sitoutuneita Kristukseen, niin nopeasti jättää seurakunnan. Ei tarvitse, kun Päivi Räsäsen sanoo telkkarissa yksi sana, niin heti seuraavana päivänä on jo 50 000 jättänyt seurakunnan. No ei se tarkoita sitä, että uskovat olisi lähtenyt seurakunnasta, mutta se tarkoittaa juuri sitä, että ne, joita ei voisi Jeesus vähempää kiinnostaa, ne jättää seurakunnan, vaikka siihen saakka ne on ollut seurakunnan jäseniä. Sen tähden Raamattu vakavasti sanoo korintolaiskirjeessä, 13. luvun 5. jakeessa sanoo näin, että koetelkaa itseänne, oletteko uskossa. Tutkikaa itseänne. Vai ettekö tunne itseänne, että Jeesus Kristus on teissä? Ellei, niin te ette kestä koetusta. Koska se koettelemus tulee. Jokainen usko koetellaan. Jumala on sen luvannut, että joka ikinen usko koetellaan. Ja koetuksissa se vasta havaitaan uskoksi. Ja nyt meidän tarkoitus on vähän tutkia, että mikä on sellainen usko, mikä koetuksissa havaitaan uskoksi. Ja mikä taas on sellainen, mikä ei kestä tätä koetusta. Uskova sydän kestää koetuksen, sitä ei maailma pysty viemään. Ja Jumala pitää hänestä huolen. Hän on Jumalan lapsi ja Jumala pitää hänestä huolen. Kun taas sitten sellainen usko, joka on pinnallista, pintapuolista, ulkopuolista valoa, mutta sydän jää pimeyteen, niin silloin tällainen usko ei kestä. Viimeksi puhuttiin myöskin, että Jumala on antanut meille lupauksia. Hän on antanut meille lupauksen siitä, että me tullaan perimään Jumala. Ja sen kautta meillä on uskon kautta elävä toivo. Ja Jumala on sen valalla vannonut, että me, jotka ollaan Kristuksessa, peritään Jumala. Kaikki, mikä on Jumalan, se tulee olemaan meidän, koska me ollaan Jumalan lapsia. Me peritään hänet. Ja hän sen valalla vannoi. Mä en uudestaan opeta sitä, mitä se valalla vannominen tarkoittaa. Mutta Jumala on luvannut menettää henkensä, jos ei hän pidä sitä valaa. Ja se on niin kova vala, että sen suurempaa valaa ei kukaan enää voi antaa. Mutta se synnyttää meissä siis toivon. Usko synnyttää toivon. Elävän toivon. Toivo on jotain, mitä meidän täytyy miettiä vielä, mikä se on. Raamatussa on muutama pysyvä asia. On usko, toivo ja rakkaus. Nämä kolme on pysyvää, niin kuin Raamattu sanoo. Nämä kolme on pysyviä. Usko, toivo ja rakkaus. Ne ei koskaan niin kuin lopu sinne, mihin ne on asettunut. Eli jos sä oot saanut uskon lahjan, sitä ei sulta oteta koskaan pois. Jumala pitää siitä huolen. Hän varmasti valalla vannoo ja pitää sinut kiinni perinnössä. Ja toivossa. Ja siitä tulee meille toivo. Toivo ei ole sitä, että toivotaan. Toivotaan, että tästä vielä päästään perille. Niin kuin maallisessa käytännössä sanotaan, että toivotaan parasta. Mutta se ottaa aina antaa sen mahdollisuuden, että se toive ei toteudu. Ja jokainen me ymmärretään, että jos sanotaan toivotaan, että se ei mahdollisesti toteudukaan. Mutta raamatullinen käytäntö sanalle toivo on aivan erilainen. Toivo on vielä vahvempi kuin jonkun usko, koska se usko on synnyttänyt jo toivon. Ja toivo on jotain sellaista, joka ei saata häpeää, niin kuin Raamattu sanoo. Toivo ei saata häpeää. Vaan se toivo on aivan ehdottomasti paikkansa pitävä loppuun asti. Ja sen varassa voi täysin jo nyt elää. Eli jotain tällaisia me puhuttiin. Mennään sitten eteenpäin siitä. Mennään hebrealaiskirjeen 10. lukuun.
Me hypätään nyt niin kuin 6. luvusta 10. lukuun ja siihen väliin jää siis 7, 8 ja 9 luku. Ja ne on erittäin syvällistä opetusta siitä meidän asemasta Kristuksessa ja pyhästä kuninkaallisesta pappeudesta ja Jeesuksen ylimmäisyydestä pappeudesta ja meidän todella lopullisesta asemasta. Mutta nyt mä menen hyppään, koska tämä sama aihe, mihin nyt jäätiin, tämä jatkuu hebrealaiskirjeen 10. luvun 19. jakeesta eteenpäin. Niin mennään, pysytään tässä aiheessa. Mä jätän teille itsellenne tutkittavaksi niitä 7, 8, 9 luku. Mennään tuonne hebrealaiskirja 19. Eli nyt tutkitaan elämä uskossa. Mitä se on siis elämä uskossa? Ja koska meillä siis, veljet, on luja luottamus, että meillä on Jeesuksen veren kautta pääsy kaikkein pyhimpään. Meillä on siis luja luottamus nyt. Se luottamus on niin luja, että sitä ei voi jotenkin, sitä ei niin kuin mitenkään voi enää horjuttaa tätä luottamusta, mikä meillä tässä on. Ja meillä on pääsy siis uusi tie, elävä tie esiripun taakse sinne, missä Jeesus Kristus on nyt, koska meillä on suuri pappi Jumalan huoneenhaltija. Hän on siellä jo, niin kuin viimeksi luettiin sitä, että edeltä mennyt. Me ollaan menossa sinne koko ajan, mutta hän on niin kuin edeltä mennyt. Ja me sinne mennään. Mutta millaista sitten on tällainen elämä uskossa, niin käydään näitä Raamatun kohtia tästä läpi. Hebrealaiskirja 10, 22. Niin käykäämme esiin. Tämä on vanhemmasta käännöksestä otettu tämä käykäämme esiin. Uudempi käännös sanoo tässä kohtaa vähän paremmin, lähestykäämme Jumalaa. Eli se on pikkusen, uskäännös on mun mielestä, minulle aina vähän yleensä huonompi, mutta joissain kohtiin se on parempi. Ja tässä se nyt on. Lähestytään Jumalaa. Kehottaa nyt meitä lähestymään Jumalaa. Ja ajatelkaa, että me ihmiset, syntiset ihmiset, me voidaan tämän tähden lähestyä Jumalaa. Tulla Jumalan lähelle. Ihan niin kuin rohkealla mielellä vielä. Ja sanon totisella tai vilpittömällä sydämellä. Eli sydän auki. Tässä mä oon Jumala. Mä tuun sun eteen. Vielä sydän vihvottun puhtaaksi pahasta omasta tunnosta. Ja ruumis puhtaalla vedellä pehtynä. Eli synti ei enää ratkaise meidän tilannetta lähestyä Jumalaa. Se ei estä sitä millään tavalla. Synti on kokonaan sovitettu. Tämä ei poista meistä syntisyyttä, mutta me emme enää lannistu sen edessä. Meidän omatunto on täysin puhdistettu ja puhtaalla omalla tunnolla me lähestymme Jumalaa. Myöskin meidän ruumis on puhtaalla vedellä pesty. Tämä vesi ei tarkoita tässä nyt kastevettä, vaan niin kuin viimeksi puhuttiin siitä, että hebrealaiskirja puhuu paljon tästä rituaalisesta pesusta. Ja tässä nyt on vertauskuvallisesti puhutaan, että meidän ruumiskin on pesty puhtaaksi niin kuin rituaalisena pesulla. Sehän tarkoittaa sitä, että se hebrealaisten rituaalinen pesu kastautuu niin kuin pyhässä vedessä ja sen jälkeen se, mikä on kastettu sinne, on kaikki pyhä. Eli niin kuin meitä tuossa rituaalisesti olisi meidät pesty, niin meidän ruumiskin on kaikista ruumiin himoista ja haluista ja kaikesta se on puhtaaksi pesty. Ja sillä perusteella, että Jeesus on sen synnin kaikki meissä sovittanut, vaikka me ollaan siis ja näemme itsessämme syntiä, niin se ei tarkoita, että meidän tarvitse siihen yhtään katsoa. Mutta koska synti on, niin
Jumala haluaa, että me kuitenkin taistelemme sitä vastaan. Ei se tarkoita sitä, että me heitetään nyt niin kuin selälle, että hei, nyt mä saan tehdä syntiä niin paljon kuin mä haluan, koska nämä kaikki synnit on sovitettu. Ei se tarkoita sitä, eikä armo eikä usko salli sitä, vaan se armo ja usko vie meidät kuitenkin niin kuin taistelemaan syntiä vastaan. Niin kuin hebrealaiskirje 12.4 sanoo, ette ole vielä verille saakka tehneet vastarintaa. Ja taistellessaan syntiä vastaan. Hei, verille saakka. Siis Jumala kuitenkin näkee, että synti on todella tuhoisa ja pyytää meitä taistelemaan näin. Tai te olette unohtaneet kehotuksen, joka puhuu teille niin kuin lapsille. Nyt Jumala puhuu niin kuin ihan omille lapsille. Poikani, älä pidä halpana Herran kuritusta. Äläkä menetä toivoasi, kun hän sinua nuhtelee. Sillä jota Herra rakastaa, sitä hän kurittaa. Ja hän ruoskii jokaista lasta, jonka hän on huomaansa ottanut. Jumala käsittelee meidän synnin. Jos emme jaksa taistella syntiä vastaan, niin joka tapauksessa Jumala käsittelee meidän synnin. Antaa meille sopivasti kuritusta niin, että meitä alkaa kiinnostaa se synti vähemmän ja vähemmän. Ja Jumala pitää huolen siitä, että me olemme puhtaita. Sitten hän sanoi, että pysykää järkähtämättä toivon tunnustuksessa, sillä hän, joka antoi lupauksen, on uskollinen. Siis pysyä järkähtämättä. Hän ei nyt katso tulevaisuuteen, että sitten kun te olette siellä Jumalan valtakunnassa, niin siellä järkähtämättä. Ei se sinne katso, vaan pysykää nyt, tänä päivänä, tässä tilanteessa, toivossa järkähtämättömänä. Ei järky, mikään ei voi järkyttää teitä. Me ollaan menossa Jumalan valtakuntaan ja kirkkauteen, mutta me jo nyt elämme sitä kirkkautta toivossa. Jo nyt. Se on alkanut jo. Jumalan valtakunta meissä on jo alkanut, mutta nyt se on vielä toivossa. Ei se ole näkemisessä. Ja älkää jättäkö oman seurakunnan kokousta, niin kuin muutamien on tapana, vaan kehottakaa toinen toisiamme sitä enemmän, kun näette tuon päivän lähestyvän. Tuossa oli tuo valvokaamme ja toinen toistamme. Sekin on vähän huono sana meidän vanhassa käännöksessä. Kannustaminen on parempi. Kannustakaa toinen toistamme. Valvominen on vähän sellaista toisten kyttäilyä ja vähän väärän henkinen sana, joka Raamatun kääntäjä on joskus siihen valinnut. Oikea sana olisi, joka on myöskin kreikan kielellä vastaavampi sana, on kannustaa toinen toistamme elämään Kristuksen uskossa ja toivossa. Sitten on tämä luste. Puhutaan siitäkin vielä vähän. Eli seurakunnassa on myös tätä lustetta. Eli uskonnollisuutta. Uskonnollisuus on sellainen asia, joka puhdistaa ulkokuoren, mutta sydän jää pimeyteen. Uskonnollisena me eletään tällaista sunnuntai-kristillisyyttä. Me ollaan tosi hyviä ja näytetään hyvää naamaa ja hymyillään toinen toisillemme ja toivotetaan Herran rauhaa, kun sitten viikolla ollaan taas maailmassa niin täysillä kuin voi olla. Tällaista uskonnollisuutta meillä valitettavasti on seurakunnassa. Eikä me sille voida mitään. Se on, Jeesus itse sanoi, että näin se vaan on. Mutta meidän täytyy niin kuin ymmärtää ja hyväksyä se. Ja ehkä nekin, kun ne saa Jumalan sadetta ja siunauksia, niin tulevat pelastuksen paikalle ja tekevät sen oikean valinnan, jos he ovat herätyksen tilassa edelleen. Mutta kun sydän jää pimeäksi, niin Raamattu sanoo, että sydämestä lähtevät pahat ajatukset, murhat, aviorikokset, haureudet, varkaudet, väärät todistukset ja Jumalan pilkkaamiset. Ne lähtee sieltä sydämestä. Ja pelastava usko menee sydämeen, mutta uskonnollisuus
jää pintakiilloksi. Ja tässä on se iso ero. Ja nyt sitten mennään tähän Raamatun kohtaan, mikä tässä sitten seuraa. Sillä jos me tahallamme, niin kuin sitten uustiäännös sanoo tässä, ehdoin tahdoin teemme syntiä. Tai niin kuin englantilainen sanoo, willfully, täysin tahtoen, sitä haluten. Jos me tahallamme teemme syntiä päästyämme totuuden tuntoon, niin ei meillä ole enää uhria meidän syntiemme edestä. Vaan hirmuinen tuomion odotus, tulen kiivaus, joka on kuluttava vastustajat. Joka hylkää Mooseksen lain, sen pitää armotta kahden tai kolmen todistajan nojalla kuoleman. Mutta kuinka paljon ankaramman rangaistuksen luulettekaan sen ansaitseva, joka tallaa jalkoissa Jumalan pojan ja pitää epäpyhänä liiton veren, jossa hänet on pyhitetty, ja pilkkaa armon henkeä. Ja nyt tämä on kova teksti, järkyttävää tekstiä oikeasti. Jumala on vanhurskas. Jumala on oikeudenmukainen. Mutta armo ei ole oikeudenmukaisuutta. Armo on armoa. Ja se on pois oikeudenmukaisuudesta. Ja me voidaan vaan vedota Jumalan armoon kristittynä. Mä en uskaltaisi vedota Jumalan oikeudenmukaisuuteen. Koska mä tietysti, että mä olisin tässä porukassa mukana. Jos mä vetoaisin Jumalan oikeudenmukaisuuteen. Mutta mä vetoankin Jumalan armoon. Mutta moni on niitä, jotka sanoit, että kyllä hyvät teot riittää. Kyllä se on, jos mä annan kuule kymmenykset rahoistani ja autan Punaista Ristiä ja kehitysapujärjestöjä ja vien naapureille leivän silloin, kun itse leivoin ja teen hyvää niin paljon, kyllä varmasti Jumala sen huomaa ja tietää. Kyllä varmasti Jumala sen huomaa ja tietää, mutta kun ne teot eivät vaan auta, koska me olemme syntisiä. Roomalaiskirje 3 sanoo, että ei ole ketään, joka tekee hyvää. Ei yhden yhtäkään. Ei ketään sellaista, joka tekisi sellaista hyvää, että se riittää Jumalalle. Koska me ollaan niin syntisiä kaikki. Me voidaan vaan vedota armoa.